The Maryland Terrorists. Terrorists. Mulla on suunnitelma. Tää on aika paha. Tää on oikeesti aika paha. Tää on mun idea. Tää on mun idea on aika paha. Mikä sun suunnitelma sitten on? Aioksä kertoo vai? Me jättää mönkiä tähän sun eteen ja ampuu lähtelee! Odottelemaan. Contact the copy, 100 metri, shoot! Jäikö se sun eteen ees? Ei varo. Oli se alkuun edessä, että mä siirryin vähän. Se onnistui se musta. Mistä se on? Mistä toi ammus tulee? Metsästä varmaan. Ei se kuulosta, se kuuluu vasemmalta. Tuolla oikealla. Joko mulla on kuulokkeessa jotain häikkää tai sitten... Ja toi kuolee, se on tuolla tiellä. Vittu tippuhan se. Otako burstia siihen saa vettä? Aika monta. Hiilaan itteeni sit nyt. Okei. Okay. Mä laitan samalla ehkä satsut. Katsotaan. Lol. Mä yritän satsulla vetää tän. Okei. Okay. Siis mä... ammutaan. Se kuuluu niinku tuota vasemmalta. Onko oikeesti vasemmalta? Siis mä kuulen sen vasemmalta. Mä väärinpäin kuulok päässä. Ei. Miksikö mä kuulen sen oikealta? Niin se menee oikealle se luoti, eli se ampuu vasemmalta. Sitä mä varmaan kuulen. Ehkä. Se voi olla. Mua ammuttiin, mutta mä en näe mistä se tulee, mutta... Mä oon täällä nyt jumissa. Kato kiikareilla. Mä en näe mitään, saatan. Kyllä se osuu muhun. He näkee ihan selvästi. Se on ärsyttävää tässä pelissä, että ne näkee push läpi, mutta me ei. Se on kyllä kieltänyt aika epäreilu. Mä oon puskan läpi. Mä etenen vähän. Oi, muut saatiin, se sai mut vihdoin ja viimein. Mä missä sä olit? Tiedätkö sä se tie, joka tulee sitä taloa kohti, niin vaan sen oikealla puolella talon kattottuna. Eli sä puhut nyt siitä rahatalosta? Mm. Sä puhut siitä rahatalosta? Niin, mä en puhu siitä tiestä, joka menee sitä sen vierestä, vaan se, joka tulee sitä kohti sieltä niin kuin poikittain. Se... Okei. Okay. Maantie. Mä rupesin vaan miettiä, että mikä vittiä. Mä oon jo pääkalloilla, että...